Oikein hyvää päivää. Meikäläinen on tosiaan Snipuksia. Tänään meillä olisi Jupetsia vastaan Wager. Tänään on panoksena Informa Rafinian Barcelonasta siis. Noin 20 tonnia arvota, eli ei mikään huikea, mutta kuitenkin tällaisella squadilla pelaan itse. Oikein hyvin on toiminut tähän mennessä Doompi ja Iparpu, Cervinio, Quadrado, Inform Nainkolan, Inform Kuorin, Armero, Abate, Caceres, Barzagli ja Handanovic. Etenkin tuota keskikentän kaksikkoa Nainkolania ja Kuorinia suosittelen kyllä lämpimästi kaikille. Toimii loistavasti. Mutta joo, mennäänpäs nyt sitten itse matsiin. Niin, sieltä sitten saapuu meidän vastustaja BPL-tiimille ilmeisestikin. Ja tämän näköinen skuori sieltä sitten tulee vastaan Diego Costa, Staritsia, Ruunita, Cuadradoa, Schürrle, Ramirezia, Klisiä, Kompani, Mangala, Walker ja Tehea. Aika tommonen solidin näköinen skuori. Ei nyt mitään kauhean spesiaalia, mutta ihan hyvän näköinen. Iparpa lähtee tulemaan. Tulee siitä Klisin ohi. Nyt on Iparpa läpi. Tuleeko loppuun saakka? Kyllä vain, se on 1-0. Varttin kohtaalla Iparpa iskee. Nyt Iparpa pelaa Kuorinille. Kuorin ja tolppa, mutta sitten tyhjiin 2-0. Kuorin ottaa tämän. Cuadrado tulee loppuun saakka. Kyllä vain. Juan Cuadrado iskee 3-0 sitten. 42 minuutilla. Nyt pelaa kyllä aika yllättävänkin pallon Kuorin Iparpolle. Iparpohan sen ottaa ja kyllä 4-0. Loistava pallo Kuornilta, pakko myöntää, ja Iparpa ottaa hyvin, tulee hyvin ja hyvä viimeistely. Tosiaan vähän svetihän tämä skuori on, mutta toimii, ja mikäs siinä. Tossa on nyt vähän puoliaika tilastoja, eli kyllä sehän ansaittu johto on, jos joku sitä epäili. Ja pelaa sinne Iparpolle. Ja Iparpa iskee, hattutempo vai... En ole varma, oliko kolmas vai jo neljäs maali, mutta... 5-0 kuitenkin tulos. Nainkolan tulee sitten sieltä ja se on 6-0. 6-0. Ja sieltä sitten Nainkolan kaadetaan ja se on pilkku. Annetaan se nyt Kuorinin vetää, koska... No, en minä mitään järkevää perustelua keksi, mutta Kuorin se kuitenkin vetää. Ja Kuorin pistää keskelle maalia ja se on 7-0 nyt sitten. Tuukio pelaa Iparpolle ja se on siellä 8-0. 8-0 vajaa 70 pelattu. Iparpa pelaa sinne Nainkolanille ja se on 9-0 nyt sitten. Iparpa tulee sieltä ja 10-0. 10-0 peli siis päättyy. Eipä tässä nyt niin kauheasti haastetta suoraan sanottuna ollut. Mutta joo, tämmönen peli tällä kertaa. Tosiaan pelipanoksessa oli Inform Rafinha. Ja jos joku siellä kommenteissa nyt tulee näsäviisana, että eihän tänä vuonna ole trade-offerita, niin peli siis oli se summa tosiaan, mitä Inform Rafinha maksaa ja näin. Tässä nyt vielä tilastoja, eli Iparpa teki 5, Nainkolan ja Kuorin 2 mieheen ja Cuadrado 1. Doompia ei tehnyt yhtään, se oli vähän pettymys. Iparpalle 5+3, aika huikeeta. Tossa nyt vielä noita yleisesti pelin tilastoja, eli tosiaan tässä oli kaikki tältä kertaa. Jos piditte videosta ja miksi sitä kutsutaan? Sanotaan nyt tuplapostaus, eli 2 videota päivässä kuitenkin. Niin jos piditte siitä ja haluatte niitä jatkossa lisää, niin ehdottomasti arvostaisin tilausta ja tykkäystä. Se on nyt meikäläisen puolesta. Morjens!